Pikkusen voi olla vahvemmalla pohkeella, et vähän heikko peruslaukka. Vieläkin saa käteen rentoutta. Okei, Mari, sun osalta hyvä. Se oli vähän epävarma, mutta se oli niinku tempo oli ihan oikee nyt. Okei, nämäkin saavat tehdä pienen radan tähän, että saadaan niitä vähän käyntiin. Eli se on se sama rata, minkä äskeinen ryhmä teki. Musta tukki, siitä jatkaen tolle, Mirkan takana on toi ruskea laavu tonne päin. Se on vähän tuutimpi, mutta se on hyvin miellyttävä, että ei tuota. Ei sitä korkeus, sehän on laavu, niin kuin sanoit itsekin, laavu. Eli se on hyvin semmonen niinku miellyttävä hypätä, että se on. Oikean puolen avut enemmän, kun se ei anna vasemmalta läpi, niin nyt se pakenee niitä oikealle ja pysyy kuitenkin huonona vasemmalta. Menee oikealle. Taas on oikean puolen avut ennen. Täytyy treenata. Tää on pohkeita. Mä tuun vielä käymään.